Se on toikin nykyään melko kallista. 30. Eikä siitä ole kauan aikaa, kun se oli 20. Kyllä nämä hyvin jalostuu nämä hinnat. Lähetäs käymään täällä Tokmanilla. Patinaan matkani käy, patinaan uusi televisio hakemaan. Tässä olisi hyvä näköinen filmi. Onkohan siihen? Tää näyttäisi hyvältä paljon. Heti on hintalappu 80. Missä täällä on vaihteen valitsijat? Kestäisiköhän tää tällaista 120 kilosta kevyttä keijukaista? Nää on kyllä huonot nää pika. Mä en tykkää yhtään tollasista pikahommista. Joku löysentää niitä ja tippuu kello 15.11. Rilli! Kuumaksi! Stiika! Pitäisikö lähteä radiomärinteeseen laskea Stiikalle? Ei täällä ollut nyt enää mitään. Mennään. Mä rupesin just miettimään, että kuinka monta erilaista yhdistelmää tossa on. En tiedä, vaikea laskutoimenpide, mutta montahan yhdistelmää tässä henkilöhakulaitteessa on. Juhlasekoitus, Paulingin paahdettua kahvia. Saatavana kaikista hyvin lajitelluista kahvia sekatavaraliikkeistä. Missäs niitä sellaisia sekatavaraliikkeitä nykyään on? Mitä, että? Sekatavaraliikkeitä. Mistä? Pitäis olla jossain. Ei täällä nyt ole sitten enää mitään. Terve! Oot aika hiljasta mallia. Kyllä mä nyt lähden ajelemaan tällaiselle. Tässä ei ole kalliita käyttömaksuviruja. Tällaisella sit lähdetään ajelemaan jäälle ja auto perään. Auto nyt vedetään. Sitten lähdetään. Meneekö ylös vai alas? Alas. Missä on talon poika? Ylhäällä vai alhaalla? Sulla on nyt lentänyt mandariinit. Alas. Tiedätkö, me ei pysty kävelemään sieltä ihan oikeasti. Sieltä on ylhäällä vai lops? Missä on talon poika? Yritetään päästä 45 minuutista pois tuolta, sit se olisi... Ei, siihen tulee poliisit ja vartijat. Joo. Meinaako se isi ottaa tänään yhtään olutta? Lapalara, pähmä, on hymyä ollut aamun. Mennään sitten tuohon. Mene. Perjantai, kossu pulla huimin vain. Ei mitään kossu. Sitten taas tanssittaa ja laulattaa niin hirveästi. Aina niin iloinen ja edullinen Prisma. Ken tästä portista käy, voi kaikki rahansa menettää. Joo. Onko se pakasta? On, niin hyvä, että siinä olisi kato 4. No niin, hyvä. Että ei ole paha vielä. Niin, kyllä. Tomaatti. Oho. Oho. Ei vitsi nosta. Älä nosta sitä. Että joku ihminen sen ottaa. No, vahinko ja sattuu. Joo, toi oli oikeesti vahinko. Noin. No, laitan tämän. No, se on näin. Siinä on hintakin pieni. Niin se on pieni, se paketti.
Käyt se huomioimassa. 302. 302. Kyllä. Kattomassa. Missä se on? Tuosta. Tästä liikkaamaan. Odotellaan. No niin. Laitetaan tollanen. Ai ai. Ja menee vähän. Tuolla. Laitetaan se tonne. Sitten laitetaan seuraava. Kaaliva, lanttuva, herkkuva. Siinä on näköjään mennyt rikki. Tämähän on ihan sikakallista, kato. Niin on. No, köyhällä varaa tuollaisia. Mitäs se maksaa? Ei sekään mitään halua. Kallista on sekin. Mm-hmm. Nyt sä laitat sun kurkkuun. Mitä tää tarkoittaa, tää hinta? Kyllä tää oikeesti on pirumerrassa. Jauhelihatkin maksaa noin paljon. En tiiä. Vanhain kotiin, siellä on kaikki ilmasta. Sossu maksaa. Makarillit ovat saapuneet ihan selvästi. Ja risalla riisiä. Nyt sitä sitten taas on kukaan. Mutta mihinkä hinta? 40. Sekin on noussut aika paljon. Makarillin hinta. Se on se hinta popsahtanut tälläkin osastolla. Komea mainos on. Täytyyhän se mainos jollain kustantaa. Se on jäätynyt. Se on suvattu jäätynyt. Matkaa hyllyä. Mitä ei ollut? Ai, ei tarvitse kenenkään kahdella.
Pitäis melkein alkaa tekee silleen tilaa tonne, ei sitä voi tilata ja hakee jostain. Niin, no se on kyllä totta. Pitää hommata semmonen istuttava sähköllä kulkeva laite, niin sit vaan keräilee sit siihen. Mä saisin varmaan auttaa autossa. Joo, sitten mä käyn kunnossa hakee se juttu. Heikottaa. Joo. Et sä huomannut, että on puhti hiipunut? Niin on mullakin puhti hiipunut, mutta ei kukaan jompa kumma joutuu tekemään. Kaupassa ei ole mulle. Täytyy varmaan joku semmonen rollaattori sähköinen. Sillä sitten. Mitä sä antaa joku sähköllä olla? Niin tai semmonen, missä istutaan ja mennään. Lutaan. Nyt se ikkuna. Niin olin tupakan polta. Mene siihen ulos. Mä tulee pääkinäisiä.
sitten pikaisesti apteekkiin ja postilaitokseen ja sitten nukkumaan päiväunet.